Okei, eli lähtökohta tälle projektille on se, että on träkätty video jossain ulkopuolisessa 3D-ohjelmistossa. Se voi olla mikä tahansa 3D-trackeri-ohjelma. Tässä tapauksessa mä oon käyttänyt itse Blenderin motion trackeria, koska se on ilmainen, niin se on ihan kätevä. Ja mä oon tosiaan irrottanut tämän motion trackerin avulla Blenderissä tämän kameran liikkeen tuosta kuvasta. Ja sen jälkeen mä oon mallintanut tämän ympäristön silleen, että mulla on kokonainen ympäristö olemassa. Eli seinät ja portaat ja kaikki mahdolliset on kohdilla. Nollapisteen mä oon asettanut aika lailla tuohon portaikon nurkkaan tuossa kohtaa. Ja nyt mulla on siis hyvin toimiva 3D-träkki. Nähdään, että se pysyy aika kivasti paikallaan. Mikä tässä on nyt tärkeää on se, että teidän tulee tietää kuvakoko, mikä teidän videon kuvakoko on. Ja sen lisäksi teidän tulisi tietää se, että mikä teidän frame rate on. Ja nyt sitten frame rateen liittyen esimerkiksi täällä Blenderissä, niin täällä on tämä frame rate-osio, niin mun frame rate on ollut koko työskentelyn ajan 25 freimiä sekunnissa, jossa tämä on kuvattu. Ja sen lisäksi resoluutio, jossa tämä kuva tai video on mulla vähän poikkeava, eli 2048 kertaa 1080. Eli nämä on sellaiset tärkeät tiedot tuossa kohtaa, kun me lähdetään myöskin tuonne Unreal Enginen puolelle. Ja nyt sitten mulla on täällä myöskin niin yksi juttu, mikä pitää tehdä vielä ennen exporttia. Eli kun tehdään tuommoinen track-kamera Blenderin puolella, niin tämä on oikeastaan Blender tämmöinen riippuvainen asia, niin kun te valitsette tämän kameran, träkätyn kameran täältä ja menette tänne constraint-puolelle, siellä on tämmöinen kuin Camera Solver Constraint. Ja nyt meidän pitäisi saada kameralle tehtyä keyframeit, eli jokaiseen frameen pitää saada keyframe, että ne näkyy sitten tuolla Unreal Enginen puolella. Niin sitä varten painetaan täältä Camera Solverista tämä Constraint to F-kurve, eli click, jolloin meidän kameralle ilmestyy keyframeit joka ikiseen frameen täällä aikajanalla. Eli tämä on myöskin tämmöinen pakollinen, että me saadaan kamera-animaatio vietyä USD-formaatin kautta tuonne Unreal Engineen. Ja nyt, kun me on tehty tämä, niin teen vielä tämmöisen niin kuin lisäjutun täällä, että mä olen pilkkonut tämän skenen silleen, että mulla on kaikki seinät erillisinä objekteina, eli vasen seinä, takaseinä, oikea seinä, päätyseinä ja sitten katto, tuommoinen laatikko ja lattia on tuommoinen plane. Niin olen huomannut sellaisen jutun, että tuolla Unreal Enginen puolella on ihan kiva, että niillä on paksuutta myöskin näillä objekteilla. Eli mä lisään näihin tämmöisen modifierin kuin Solidify. Eli Solidify ja laitan esimerkiksi 0,10 senttiä noin paksu toi vasen seinä. Sitten mä otan ton oikean seinän. Laitan sinne myöskin se Solidify. Ja laitan sen myöskin 10 sentin paksuiseksi. Sitten takaseinä. Solidify. 10 senttiä. Ja lattia. Lattia täällä. Siihen myöskin laitan Solidify. Noin. Ja 10 senttiä. Ihan oikein noin. Ja sitten tässä on vähän muotoja, niin tässä tulee vähän eroavaisuus tästä päätyseinässä. Eli tähän mä laitan pikkasen ohuemman Solidifyn. Koska jos mä laitan liian tuhdin Solidifyn, niin silloin nämä menee vähän huonosti. Eli ehkä joku 0,02 riittänee siihen. Okei, nyt mun skene on aika lailla valmis. Voin sulkea ton.
Noin. Ja mä voin ruveta, jotain jännää. Noin. Nyt mä voin ruveta tekemään sen exportin, eli mulla on kameratrackki olemassa ja sitten mulla on framerateit tiedossa, kuvakoko tiedossa ja kamera on laitettu keyframeiksi ja sen lisäksi geometria on valmisteltu ok. Ja tämän jälkeen mä menen File, Export ja sieltä löytyy sellainen kohta kuin Universal Scene Description USD. Ja nyt mä laitan tämän nytten tonne kansioon. Mä teen tälle uuden kansion. USD Camera Track. Ja laitan sen nimeksi vaikka saman. USD Camera Track.usdc. Ja täällä nyt tärkeä on laittaa animaatio päälle, että me saadaan keyframeit pihalle. Ja noin muuten mennään aika pitkälti tällä samalla ja laitetaan ihan vaan tuosta exporttia. Noin. Jolloin meillä on USD exportattu ja me voidaan mennä siirtyä tuonne Unreal Enginen puolelle työskentelemään.